On kaunis aurinkoinen kevätpäivä ja meidän projektina on tehdä tähän meidän terassille rollelle juoksunaru. Laitetaan tuolta tolpasta tänne tolppaan. Tässä on sitten kyllästetty ja valmiiksi sahattu ja kyllästettyä lautaa. Me ruuvataan sitten tässä kiinni tuohon aitaan sitten tässä alkuvaiheessa ja katsellaan miten tämä homma etenee ja muuta mitenkäs. Saa nähdä mitä tästä tulee. Ostettiin valmis paketti Tokmannilta. Tällainen vaijerisarja, jossa oli kaikki tykötarpeet. Meillä on tämmöisiä osakierre ruuveja, missä on onko sitä nyt torksipää. Nämä on käteviä käyttää, hyvä, helppo käyttää, niin merkataan sitten tähän. Eli tähän me merkataan, mihin koukku tulee kiinni, siihen ei porata reikää. Mutta sitten kohta tehdään tuohon lisää sitten merkkejä tonne, kun tää lauta kuuluu nyt sitten tonne toiselle puolelle, että tulee oikealle kohdalle sitten uudella ruuvilla laitetaan kiinni. Tähän kun poraa vähän tuo sopiva koko se reijän, niin se on sitten helpompi pyörittää, niin sitten ei halkea toi lauta, se on hyvin tärkeää, että se ei halkea. Vielä yksi kierros, ei tule läpikään. Joo, meillä on tämmönen työkalusarja, mistä näittekin varmaan, tai näette kuvan. Kärkiä. Siinä kuuluu tämmönen, tässä on torksipää, niin, eli tuolta otetaan torksi. Tää on sopiva. Sitten se liitetään tähän ja sitten mennään vaihtamaan se tonne porakoneeseen. Joo, tässä on nyt tää poranterä, otetaan irti ja laitetaan sitten siihen toi äsken näytetty tää. Vaihdetaan tänne tämä tilalle. Tää on tämmönen ihan verkkovirtainen halpa porakone, mutta tässä on kumminkin tää säätö, jos saa vähän kierroksia hitaammalle säätää, niin täällä on hyvä ruuelle sitten noin ruuvit, niin tarvii sitten aina meisselin kanssa ährätä, mutta kyllähän se silläkin sujuu. Työjohtaja. Joo, nyt tuohon ensimmäiseen lautaan laitetaan nyt tää pitkä naru, mikä tulee sitten toi niin sanottu juoksunaru. Kiinnitetään ensin tuonne kiinni sitten. Paketissa on tää tämmönen jousiva, nyt on ihan varma, että kumpaan päähän se tulee, mutta kokeillaanpas laittaa se tänne. Tämmöisellä sakkelilla sitten kiinnitetään tämä tähän jouseen toiseen päähän oletettavasti. Katsotaan. Sakkelilla tosiaan kiritään, saadaan kiinnitettyä tää vaijeri tänne.
tänne sitten tähän. Tämmönen joko, tää on 10 milli. Mulla on räikkä ja 10 milli hylsy, niin tää käy näin. Ja sitten tää toinen pää laitetaan tonne ruuvattuun koukkuun kiinni. Niin sit täytyy purkaa, että saadaan sitten tänne väliin laitettua toi juoksurulla sitten, mikä kuuluu laittaa tonne tässä vaiheessa pujottaa. Tää tuppaa menemään soloon. Juoksurulla, mihin sitten tää täytyy nyt tässä, ja Harolle siellä jo anasti työssä mukana. Karoppas Rolle, niin ei satu hampaisiin, kun mä pääsen sitä irti. No, saat kuule, tähän kiinnittää sitten se toinen vaijeeri, mikä niin, laitetaan koira kiinni. Näin. Ja toisen pään lauta kiinnittyy. Laittaa siihen yksi ruuvi lisää, kun vähän pehmeä tuo apun. Kohta Rollella on oma juoksunaru. Sitten juoksunaruasennus. Aha, Rolle antaa kommenttia. Kannattaa kiristää, pyrkiä kiristämään mahdollisimman tiukalle ennen kuin tää sakkeli sitten kiristää. Tulee tuo. Miten se kuuluu nyt vetää, niin sitten teen kaikki löysät pois. Mä tuo ylimääräisen, en katkaise sitä, vaan sitten tarkoitus olisi se sitten lyhdätä nätisti jonnekin. Niin jos myöhempää käyttöä varten sitten, niin ei tarvitse sitten sitä voi hyödyntää sitten myöhemmin. Jos vaikka joskus joku sattuu muuttamaan, niin käy tää sama vaieri sitten. Se voi pidemmäksi tai lyhyemmäksi. Niin. No niin, nyt kiinnitetään sitten. Tässä on kätevä tää pikalukitus. Tää oli hyvä. Tää on kyllä laadukkaat osat, mitä tuossa paketissa on. No nyt näyttäisi ehkä, että tää on liian pitkä, niin katsotaan, tätä voidaan sitten, mulla on lisää sakkeleita, niin sitten säätää. Nyt meidän täytyy nyt laittaa rolle tähän kiinni, niin päästään katsoa, ettei se tarraa kiinni. Tehdään testiä vähän mallataan, miten tuo löysää. Jos näyttää, että on liian pitkä, niin voi vyyhdätä sitten tänne tätä ylimääräistä pois. Mutta testaillaan. Nyt ollaan tässä mallissa, että Rolle pääsi jo testaamaan juoksunarua. Onko Rolle hyvä? Aika hyvin näyttää toimivan. Pientä hienosäätöä vielä. Nyt Rolle pääsi sitten mylläämään kukkapenkkiä. Hyvä, hyvä. Mille Rolle nyt tuntuu? Onko hyvä naru? Onko hyvä naru? Niin. Katos mitä mulla on, onko makupala? Katopas, tässä olisi toinen, mutta tuppas tänne, katot, tulepa tänne. Tule.
Pääspä tänne. Jäätä saat maku. Jäätä saat maku. Hyvin toimii. Mites tupas tonne vesikupille? Pääsetkö täältä? Tupas tänne. Nyt tää vesikupille. Ja tässä tosiaan sitten ylimääräistä oli, niin myytettiin ja laitettiin sakkelilakiin. Niin tämmösiä kaikkia. Sitten laitettiin tänne toppari, että ei yletä tonne liian pitkälle sitten tuolla verkkoon, ettei takeera kiinni. Niin tällaisia pieniä säätöjä, niin voit keksiä itse kukin. Noin pelaa. No niin, hyvin pelaa. Onnistuttiin. Onnistuttiin joo, oli. Minä koitin tehdä, mutta vaimoni oli insinöörinä ja neuvonantajana ja vähän avusti sitten ruuviinpidossa ja kaikessa muussakin. Kyllä katsotaanpas joskus tästä kauanko, ei tässä pitää arvioida sitten kauanko tässä meni kaikkiaan. Ehkä, Tunti. niin, ehkä 45 minuuttia. Että tämmöisen paketin kun hankkii kaupasta, niin kahteen tai yhteen Pekkaan, vaikka Pekka on, mutta ja yhteen naiseen, niin kahdestaan se käy näin tunnissa ja ammattilaisilta nopeammin ja amatööriltä niin kuin meiltä, niin tätä luokkaa. Että ihan hyvä hankinta. Suosittelen. Hyvä tuli. Rolle! Sanot sä hei hei!